Hepatiitti B on viruksen aiheuttama maksatulehdus ja se voi tarttua suojamattomassa seksissä, verenvälityksellä, ruiskojen ja neulojen yhteiskäytössä, joskus lävistystä ja tatuointien teossa ja terveydenhuollossa neulanpistovahingossakin se on mahdollista, hyvin harvinaista kyllä. Ja tyypillistä virukselle on, että se tarttuu myös äidistä lapseen synnytyksen yhteydessä. Ja oireita on pahoinvointi, ripuli, oksentelu tai vatsakipu ja sitten esimerkiksi ihonkeltaisuutta on osalla ja myös lihas- ja nivelsärkkyjä. Mutta merkittävä on, että akuutissa tartunnassa niin merkittävällä osalla ei ole oireita ollenkaan, etenkään lapsilla. Ja sitten ikävää taudissa on se, että osalle kuitenkin tulee krooninen tauti ja siinä nykyään erotetaan kolme erilaista muotoa, niistä kohta vähän lisää. Mutta kroonisesti infektoituneet tartuttavat virusta loppuun elämänsä. Lääkityksellä saadaan kyllä sitä maksan tilannetta paranemaan, mutta ei juuri päästä viruksesta eroon juuri koskaan valitettavasti. Ja kroonisen infektion myötä noin neljäsosa saa ajan kuluessa maksakirroosin ja noin joka 20. maksa syövän tästä kroonisesta infektiostaan. Ja maailmallahan hepatiitti B on hyvin yleinen tauti, etenkin Afrikassa ja Aasiassa, mutta Suomessa harvinainen ja siitä tässä nyt sitten puhutaan. Tässä on tartuntatautirekisteriin ilmoitetut akuutit hepatiitti B-tapaukset vuodesta 1995 vuoteen 2015. Tuo viimeinen vuosi tuossa on siinä muutamia tapauksia, mutta sehän on vielä kesken, tämä 2016. Tapauksia on vähän ja raportoiduista tartunnoista noin 2/3 on Suomessa syntyneillä. Ja näistäkin tartunnoista 1/3 tapahtuu Suomen rajoja, on tapahtunut Suomen rajojen ulkopuolella. Eli keskimäärin Suomessa tartuntoja, joista tulisi oireinen tauti, on noin 10 per vuodessa. Viime vuonna niitä tosin oli vain 6 kaiken kaikkiaan, mutta tämä pidemmän ajan kuluessa se on vakiintunut tuohon noin 10 oireiseen Suomessa saatuun tartuntaan. Ja 21 tapausta vuodessa keskimäärin nyt viimeisen 10 vuoden aikana on Suomessa siis ilmoitettu jonkinlaisia akuutteja hepatiitti B-tapauksia tartuntatautirekisteriin. Enemmistö miehillä tyypillisesti 20-40-vuotiaina ja yleisin tartuntatautirekisteriin ilmoitettu tartuntatapa on seksitartunta. Mutta ongelma on se, että aika huonosti ilmoitetaan sinne tartuntatapoja sinne rekisteriin ja jos on seksitartuntakin, niin on jätetty täyttämättä, että onko kyse miesten välisestä, naisten välisestä vai heteroseksistä. Että tämä helpottaisi myös näitä estotoimia kovasti, jos tartuntatautirekisteriin tulevat ilmoitukset olisi tältä tartuntatapa osaltaan vähän täydellisempiä. Klassisestihan tauti on ollut huumeen käyttäjien tauti, mutta tartunnat huumeiden käytön välityksellä on vähentyneet viime vuosina. Ja nyt ne kattaa arviolta vain noin 10% tartunnoista. Merkittävä syy tässä on tämä neulojen ja ruiskujen vaihto-ohjelma, jota toteutetaan huumeen käyttäjien parissa. No, kroonisia hepatiitti B-tartuntoja löytyy noin 250 uutta vuodessa. Ja näistä 80%, eli 4/5, todetaan ulkomaalaisperäisessä väestössä. Ja ne on yleensä saatu siis lähtömaassa ja usein lapsena. Ja kun virus saadaan syntymän yhteydessä tai hyvin pienenä lapsena, niin silloin lähes 100% tartunnan saaneista saa tämän kroonisen tautimuodon, eli jää viruksen kantajiksi loppuelämäkseen. Jos taas virus saadaan aikuisiässä, niin noin vajaa 5% saa tämän kroonisen taudin muodon. Eli hyvin merkittävä asia tässä hepatiitti B-epidemiologissa on juuri se, että minkä ikäisenä tartunta saadaan. No sitten katsotaan hiukan tarkemmin näitä suomalaisia lukuja. Tässä on, että kuinka monta tartuntaa meillä oikeasti tapahtuu. Mä sanon, että noin 20 uutta per vuodessa ilmoitetaan tartuntatautirekisteriin, mutta on myös oireettomia tartuntoja. Me on otettu tässä nyt sitä huomioon. Ja se, että onko tartunta oireinen vai oireeton, niin se riippuu iästä. Jos esimerkiksi noin minun ikäiseni ihminen saa hepatiitti B-tartunnan, niin noin 40% saa siitä oireita. Eli jos haluaa laskea kaikki tartunnat, niin pitää lisätä siihen vielä sitten se 60%. Jos 20-vuotias, joka on yleinen tartuntaikä, niin saa tartunnan, niin noin 15% vain saa oireita. Eli pitää lisätä ne 85%, ne oireettomat tapaukset, jotta voidaan laskea, kuinka paljon näitä tartuntoja koko Suomessa oikeasti tapahtuu. Ja me on tehty tällä tavalla ja saatu tällainen käyrä.
Nyt tässä on ensin se, minkä näytin äsken, eli kuinka paljon tapauksia on. Ja tältä ajalta nämä tapaukset, eli viimeiseltä noin 10 vuodelta ne tapaukset on nyt sitten laitettu tähän järjestykseen iän mukaan. Ja naiset on nämä pallot ja miehet on nuo rastit. Eli tässä on se yleisin tartuntaikä. Nyt me olemme lisänneet tähän ne oireettomat tartunnat ja saadaan tämä käyrä. Eli näitä oireettomiahan on eniten juuri lapsissa ja nuorissa. Ja nyt tästä lähtien käsitellään, että tämä on se, kuinka paljon Suomessa on tartuntoja. Se on niin kuin tavallaan mallintamalla saatu tähän nyt ilmi. Eli se on arvio todellisten tartuntojen määrästä. Eli tässä on nyt tähän kertausta, että kun tartuntatautirekisteri vuosina 2004-2012 ilmoitettujen akuuttien hepatiitti B-tapausten ikäjakauman mukaisesti kuhunkin ikäryhmään lisätään arvio oireettomien tapausten määrästä, niin saadaan, että niin sanottu todellinen tartuntailmoittavuus on noin 4-kertainen siihen, mitä me sieltä tartuntatautirekisteristä saadaan, eli noin 1,67 per 100 000. Ja tämä siis sisältää myös oireettomat tartunnat. Se ei paljon tietenkään sano tuo luku monelle meistä, mutta se on hyvin matala kansainvälisesti. Ja se tarkoittaa, että kumulatiivinen riski, eli se riski saada elämän aikana Suomessa hepatiitti B-virus, niin se on noin 0,13%. Ja se tarkoittaa, että 1,3 ihmistä tuhannesta saa virustartunnan elinaikanaan. Eli että saadaan kokonaisia ihmisiä, niin voidaan sanoa, että 13 000 saa virustartunnan. Ja kun vuodessa syntyy 58 000 ihmistä suurin piirtein, niin heistä 75 saa elinaikanaan. Siis mä nyt vaan tätä samaa lukua tässä kerron näin. 75 saa elinaikanaan hepatiitti B-tartunnan. Mutta koska valtaosa näistä saa aikuisena, niin vain 4-5% jää kroonisiksi taudeiksi, eli kantajiksi. Eli kuhunkin ikäryhmän vuosikohorttiin tällä hetkellä tulee noin vajaa 4 kantajuutta. Ja nyt jos mä haluaisin rokottaa kokonaisen pikkulapsi-ikäkohortin, niin pystyisin estämään vain vajaa 4 kantajuutta sillä koko yhden vuoden rokotusohjelmalla. Ja tästä voi päätellä, että sellainen rokotusohjelma ei tulisi kovin halvaksi, eli tavallaan se tuotto siitä rokotusohjelmasta olisi aika vähäinen. Nyt tämä koski kotimaisia tartuntoja, nyt jos vielä lisään siihen sitten myös maahanmuuttajat, jotka on jo muuttaneet Suomeen ja sitten saavat tartunnan joko Suomessa tai ulkomailla sen jälkeen, niin voidaan arvioida noin 7 Suomessa asuvaa saa kroonisen hepatiitti B-infektion vuodessa. Ja tosiaan alhainen määrä selittyy pääasiassa sillä, että nämä tartunnat saadaan aikuisina, jolloin kantajiksi jää hyvin pieni osa. Mutta tämän lisäksi erittäin tärkeä piirre suomalaisessa epidemiologiassa on se, että äitiysseulonnan täytyy toimia, sillä sillä voidaan estää niiden syntyvien lasten tartuntoja. Toimivalla raskauden aikaisen infektioseulan, eli tämän äitiysseulan avulla, ensin yritetään löytää tosiaan ne infektoituneet äidit, ja sitten heiltä tulisi neuvolan kautta testata ALAT, noin maksa-arvo, hepatiitti E-antigeeni ja sitten hepatiitti B-virustaso. Että jos äiti on hepatiitti B-positiivinen, niin häneltä pitäisi nämä tutkia neuvolan kautta. Se lukee tuossa meidän äitiysneuvolan ohjekirjassa. Ja jos ALAT on koholla tai virustaso on korkea, niin äiti pitää lähettää erikoissairaanhoitoon, koska tällä äidin viruslääkityksellä voidaan tässä tapauksessa vähentää tartuntariskiä syntyvään lapseen merkittävästi. Ja lisäksi lapsille aloitetaan tosiaan nämä rokotukset ja annetaan 4 sarja, 0, 1, 2 ja 12. Ja koska rokote ei ala heti vaikuttaa, niin annetaan lisäksi immunoglobuliinia. Koska jos ei näitä tehdä, niin vastasyntynyt jää melkein aina kantajaksi. Eli tämmöiset lapset kantaa sen suurimman taakan sekä hoidollisesti elämän aikana että kirros- ja syövän muodossa myöhemmin. Ja sen takia tämä on ensisijaisen tärkeää. Ja lisäksi meidän pitäisi vielä tarkistaa, että onko nyt onnistuttu sen vauvan tartunnan estossa ja että onko se rokote sitten, suojaako se häntä myös myöhemmin. Eli siinä vielä 16 kuukauden iässä pitäisi testata kaikilta sekä tämä hepatiitti S-antigeeni että S-vasta-aine. Paljon myös esitetään, että voisi tämän Core-antibodin eli Core-vasta-aineenkin testata, mutta tässä nyt luetellaan, että mitä ne kertoo. Eli hepatiitti S-antigeeni, kun on negatiivinen, se kertoo, että lapsella ei ole virusta. Jos se Core-vasta-aine on negatiivinen, niin se kertoo, että lapsi ei missään tapauksessa edes kohdannut tätä virusta. Ja sitten taas, että tämä vasta-aine, S-vasta-aine on positiivinen, niin silloin tarkoittaa, että rokotus toimii ja tämä lapsi on sitten suojattu. Nämä löytyy tuosta
neuvolaohjeesta myös. No sitten maahanmuuton mukanahan meille tulee kroonisia kantajia, eli näitä kroonisesti infektoituneita. Ja kun me olemme käyttäneet vuosien 2004-2012 maahanmuuttotilastoja, eli kuinka monta kunkin ikäistä maahanmuuttajaa Suomeen tulee mistäkin maasta, plus sitten näiden lähtömaiden ikäryhmittäistä kroonisen hepatiitti B-infektion esiintyvyyttä, eli kuinka suuri osuus kunkin ikäisestä, esimerkiksi vaikka nigerialaisista, on hepatiitti B-kantaja, ja kertomalla se sillä määrällä, kuinka paljon kunkin ikäisiä nigerialaisia meille tulee, niin on saatu selville, että, tai on arvioitu, että Suomeen vuosittain tulee uusia kroonisia tartuntoja noin 550 kappaletta. Tämä on niin kuin sen nettomuuton mukaisesti, että otetaan huomioon myös ne, jotka sitten vuoden aikana kunkin maalaiset ja minkäkin ikäiset muuttaa pois. Kun tartuntatautirekisteriin ilmoitettiin noin 250 kroonista vuosittain ja näistä 80% oli ulkomaalaisia, niin tästä voi laskea, että me kyllä saamme selville uusia tartuntoja hiukan yli 200, mutta aika paljon jää maahanmuuttajiin tartuntoja, joita me emme löydä tällä nykyisellä järjestelmällä. Ja tässä on vain tämmöinen pieni taulukon kulma, siinä on niin kuin alhaisen ilmaantuvuuden maat on täällä ensimmäisenä. Siinä on kolme yleisintä, mistä Suomeen tullaan. Tässä on niin kuin maita, joissa on hiukan enemmän hepatiitti B:tä, tässä vielä enemmän. Ja nämä ovat esimerkiksi maat, joissa hepatiitti B:tä on oikein kaikista eniten. Ja sitten on laskettu, kuinka monta ihmistä näistä maasta on tullut ja sitten kuinka monta kantajaa on tullut. Ja näin esimerkiksi tässä on saatu, että noin 692 vuosittain, mutta osa tietysti muuttaa pois ja näin on saatu se 550. Mutta tällä tavalla me olemme arvioineet, kuinka paljon tulee näitä kroonisia kantajia Suomeen. Se lukee tässä. Mutta sitten, jos haluaa verrata sitä Suomessa asuvien, joko maassamme tai sen ulkopuolella vuosittain tartunnan saaneita, joita oli 7 kappaletta, niin voi ajatella, että kaiken kaikkiaan se, mitä me täällä Suomessa tehdään tämän kroonisen tartunnan ehkäisemiseksi, niin se on vain noin 1,3% tästä koko tautitaakasta. Niin tästäkin voi ajatella, että jos me rokotusohjelmalla yritämme estää kroonisia tautimuotoja, niin aika vähäinen vaikutus tähän kokonaismäärään sillä yleisellä rokotusohjelmalla tässä tilanteessa olisi. No sitten tautitaakasta vielä terveydenhuollossa. Kuten äsken sanoin, niin tämä krooninen tautimuoto jaetaan periaatteessa kolmeen muotoon nykyään, ja tämä keskimmäinen on näistä merkitsevin, koska siellä on tämä ennuste, että siitä suuremmalla todennäköisellä tulee etenevä maksavaurio, voi johtaa kirroosiin tai syöpään. Jos on tämmöinen inaktiivi kantaja, niin sitä virusmäärä veressä on matala ja tulehdusta sillä maksassa ei juurikaan ole, ja tässä ennustekin on parempi. Osa on siinä kyllä jonkin verran syöpäriskiä. Ja sitten pienenä lapsena, niin osalla siellä ei ole oikeastaan tulehdustakaan juuri ollenkaan, mutta osa näistä immunotoleranteista sitten muuttuu näiksi muiksi taudin muodoksi. Mutta on vain hyvä muistaa, että kaikki hepatiitti B, joka on kroonista, niin ei ole ihan samanlaista, ja osalla on selvästi korkeampi riski saada sitten maksavaurio muutaman vuosikymmenen kuluessa. Ja siellä on kirjoitusvirhekin, mutta hepatiitti B-infektiota seurataan ja hoidetaan eri tavalla, hiukan riippuen siitä, minkälainen se on. Mutta tämän kalvon laitoin vaan siihen, että näitä kaikkia kroonisia taudimuotoja kuuluu seurata, ja lisäksi sitten kirroosipotilailla on vielä enemmän kaikenlaisia tutkimuksia. Hepatiitti B kroonista taudimuotoa kyllä kannattaa yrittää ennaltaehkäistä. Ja jotta me päästiin selville, kuinka paljon tätä tautitaakkaa Suomessa on, niin kerättiin tämmöinen iso aineisto, jossa on tartuntatautirekisterin tapauksia, elinsiirtorekisteri, HILMO ja avohilmo, eli sairaalan ja terveyskeskuksen hepatiitti B-potilas, miten hepatiitti B:tä on siellä hoidettu, on otettu äitiysseulasta positiiviset, on kuolinsyyrekisteri tutkittu ja syöpärekisteri. Ja lisäksi sairaala-apteekkiaineistosta on katsottu, paljonko hepatiitti B-lääkityksiä käytetään. Ja näin on saatu selville se, mikä Suomen että kuinka paljon Suomessa on hepatiitti B-tapauksia, kuinka paljon heistä, kuinka suuri osuus heistä käytti terveydenhuoltoa ja kuinka paljon tuli kustannuksia. Ja näitä tietojahan näistä rekistereistä pystyy yhdistämään Suomessa sosiaaliturvatunnuksen avulla, että kukin näistä potilaista laskettiin
tietenkin vain kerran. Ja tässä on näitä koodeja, eli näitä tavanomaisia koodeja, mitä terveydenhuollossa käytettiin, niin näillä me etsimme, että onko tämmöinen potilas käynyt hoidossa. Ja tuossa luetellaan nuo rekisterit nyt uudestaan. Elikkä väestötietojärjestelmästä vielä poimittiin näiden henkilöiden syntymämaat. Ja näin saadun kotimaisen tautitaka-aineiston avulla arvioitiin yleisellä lasten rokotusohjelman estettävissä oleva osuus tautitaakasta sekä näiden rokotusten kustannusvaikuttavuus. Tartuntatautirekisterin akuuteista hepatiitti B-tapauksista hiukan yli joka toinen päätyi erikoissairaanhoitoon Suomessa ja lähes viidesosa käytti vain perusterveydenhuollon palveluja. Eli ei tullut todennäköisesti ihan täysin kattavasti hoidetuksi. Ja Crohnsista hepatiitti B-tapauksista neljäsosa päätyi erikoissairaanhoitoon. Crohnsin hepatiitti B:n aiheuttamia maksakirroosia diagnosoitiin Suomessa vuosittain tämän viimeisen noin 10 vuoden aikana 3 vuodessa ja maksasyöpiä noin 4 vuodessa. Ja valtaosa maksasyöpään sairastuneista kuoli joko ensimmäisen tai toisena vuonna tämän syövän toteamisesta. Ja näin ollen hepatiitti B:n aiheuttamia kuolemia oli keskimäärin 3 vuodessa. Ja tässä, tämän taulukon mä näytän oikeastaan vaan sen takia, että tässä on näitä samoja, että kuinka paljon akuuttia ja kroonista minkäkin ikäisiä, mutta tosiaan suomalaissyntysten osuus sieltä terveydenhoidostakin löytyy, että noin 65% akuuteista tapauksista, joita hoidettiin terveydenhuollossa, oli suomalaisperäisiä, mutta vain 17% ulkomaalaisperäisiä, että tavallaan vain näitä suomalaissyntysten osuuksia voidaan tällä pikkulasten rokotusohjelmalla estää. Ja sitten tässä on kustannuksia. Kaikista kalleinta näissä on ollut tämä kroonisen taudinhoito, mutta tästäkin tosiaan on sillä rokotusohjelmalla estettävissä vaan se Suomessa syntyneiden osuus, koska jos vain suomalaisia pikkulapsia tai Suomessa asuvia pikkulapsia voidaan rokottaa, niin tavallaan se summa, mikä tästä pystytään vähentämään, on paljon pienempi. Eli tiivistettynä tästä epidemiologista ja tautitaakasta voi sanoa, että tartuntoja Suomessa on vähän. Ja äitiysseula ja vauvan suojaaminen on erittäin tärkeitä tekijöitä, että niissä on tehostamisen varaa. Ja että maahanmuuton myötä tulee kroonisia tartuntoja ja sen takia maahanmuuttajien seulonta ja se heidän ympäristönsä, oman perheensä suojaaminen ja myös sen sairastuneen tieto siitä, että hänellä on krooninen hepatiitti B on tärkeää, koska hänen pitäisi sit saada siihen ehkä hoitoa, jos hänellä on toi akuutti tulehdusmuoto. Eli rokotukset, lääkitykset ja ohjeistukset on tärkeitä. Tautitaakka terveydenhuollossa on vähäinen ja tästäkin iso osa tulee maahanmuuton myötä, eli yleisellä rokotusohjelmalla me ei voida tehdä ihmeitä. Ja tärkeintä on pyrkiä estämään pikkulasten tartunnat, sillä nämä kroonistuvat ja kantavat myöhemmin suurimman tautitaakan.